Kauko säädin unohtuu ja ei mulla ole kyllä sitä kameraryhmää takana. Tää on mies ja kamera ja suuruuden hullut suunnitelma. No niin, nyt lähdetään mies uusiksi synopsikseen ja joo, 21 harjoitusta, jotka jalostaa sosiaalista kehittymistä joka päivä. Oliko se Jari Sarasvo, joka sanoi, että uuden taidon oppimiseen menee 21 päivää? No, ainakaan tunnissa se ei onnistu. Että se, joka myy 400 eurolla palveluja, että sosiaaliset taidot kehittyy yhden tunnin oppimisen suhteen, niin jättäisin niiden palveluiden ostamisen ostamatta. Taidot opitaan niin kuin pitkällä juoksulla. Ja ujouden voittamiseen voi mennä puolikin vuotta. Mä sanoisin, että jos sitä ohjelmaa käyttää, niin noin 6 viikkoa. Mutta siis ujous lähtee. Se ei vielä tarkoita, että pystyy iskemään julkisnaisia. No niin, ensimmäinen harjoitus on, että otetaan elämästä ne tapahtumat, jotka ovat omasta mielestämme muovoineet elämämme nykyisen kaltaiseksi ja muutamme tarinaksi. Eli otat 3-6 tapahtumaa elämässä, mitkä on sun mielestä merkityksellisiä. Ja katot nykyisen elämässuunnan ja yrität miettiä, miten ne on vaikuttanut sun elämääsi. Seuraavaksi kartoitetaan nykyinen elämämme mahdollisimman tarkasti. Paljon rahaa tilillä, paljon nousee penkistä, paljon painetta, paljon ystäviä. Tykkääkö herätä aamulla ja illalla? Siis sekä reaalipohja että myös tunnetason asiat. Sitten otetaan liike-elämän perusteissa niin uhat, mahdollisuudet, heikkoudet ja vahvuudet laatikko. Eli teet tällaisen laatikon, tonne vahvuudet, heikkoudet, uhat, mahdollisuudet. Siinä on sun alustava pohjakartta, miten sosiaalisia dynamiikkaa lähdetään menee. Se kertoo, että mitkä on sun vahvuudet, heikkoudet, missä sulla on mahdollisuuksia ja mitkä ehkä uhkaa sun hyvinvointia. Neljännesharjoituksessa tuodaan toi tulevaisuus eteen. Noin, siinä saatiin vähän liikkuvaa kuvaa. Ja neljäs harjoitus tuo eteen tulevaisuuden, eli tehdään taas tarina tai tavoitelaatikko ja laitetaan, mitä asioita me halutaan elämäämme ja millaisessa elämässä me oikeasti haluttaisiin elää. No niin, viides harjoitus on se, että kun on se tulevaisuuden laatikko, että nämä asiat mä haluan tulevaisuudessa elämään, niin sitten kerrotaan tarina, miten ne tulee sun elämässä. Että jos sä haluat julkisuutta, niin sit kerrot tarina, miten menit Big Brotherin haastatteluun ja miten sitä kautta pääsit kansakunnan julkisuuteen ja kuinka kiva siellä Seiska-lehden lööpissin loppujen lopuksi on olla. Kaikkihan sinne jäänyt, paitsi minä. Mä haluan omistaa Seiskan ja lopettaa. Kuudennessa harjoituksessa on tämä päivän täysin oman hallintaan. Tää on haastava harjoitus. Suljemme puhelimen ja emme katso sähköposteja. Ja lähdemme illalla ravintolaan. Luomme päiväksi oman maailmamme ja olemme irti normaalista elämästä niin paljon kuin se tietenkin käytännön olosuhteissa on mahdollista. Ja nyt aletaan lähestyä naisia ravintola-olosuhteissa. Eli otat oman päivän omaa hallintaan niin paljon kuin se on mahdollista. Ja mä ymmärrän kyllä, että jonkun kännykän sulkeminen päiväksi tänä aikana se on haastavaa, mutta siinä sä huomaat, kuinka paljon loppujen lopuksi maailma vaikuttaa sinuun. Etkä sä vaikuta omaa elämääsi loppujen lopuksi paljon, mutta kun suljet puhelimen, niin sä alat itse vaikuttaa sun omaa elämääsi. Toisin sanoen sä otat oman elämän omaa haltuun. Seitsemännessä harjoituksessa haemme sosiaalisia heikkouksia ja mahdollisuuksia, joita emme ehkä itsessämme tunnista mielikuvitus, julkisuuden ja todellisen ihmisten luonteenpiirteiden kautta. Eli ihmisen on hyvin vaikea tuntea itseään. Me nähdään aina itsemme heikommassa tai paremmassa kondiksessa kuin me ollaankaan. Mutta että kun ottaa julkisuuden ja supersankareiden näistä heikkoja ja vahvoja luonteenpiirteitä, niin alitajuisesti niitä kautta tuo myös omia heikkouksia ja vahvuuksia esille. Seuraavaksi pukeudumme vähän normaalia räikeämmin, eli mennään riikinkukkoiluun. No mulla ei ole nyt oikein mitään riikinkukkoilua, mutta tuossa voisi olla joku pinssi ja siihen tarina tai koirankaulaspanta tuossa. Ja sitten joku nainen kysyi, miksi sulla on koirankauluspanta, niin sanoi, että yksi nainen piti minua seksiorjana. Mä purin narun poikkeleihin karkuun, katsotaan, kun mulla on muutakin kuin pelkkää liittyä. Riikinkukkoilussa se tarina, joka liittyy siihen esineeseen, on tärkeämpi kuin se esine itse.
Ja se kannattaa sitten aina muistaa, että mitä epäsovinnaisemmin pukeentuu, niin sitä enemmän yhteiskunta ja yleisö tulee testaamaan sitä pukeentumista. Että jos sulla on uusi natsipaita päällä, niin tulee kysyä, että oot sä tosissas. Mutta toisaalta kaikki haluaa tasa ja serottua suuresta massasta, niin pukeentumiseen ja tyyliin kannattaa panostaa. Yhdeksännestä harjoituksesta on kans tullut sanomista. Siinä opetellaan kestämään torjuntaa. Ja mä mietin pitkään, että miten mä tekin sellaisen harjoituksen, millä voi oppia kohtaamaan torjuntaa, niin mä keksin kerjääminen. Eli menee kaupungille kerjäämään rahaa ja antaa sinne rahat vaikka hyväntekeväisyyteen. Kaikki ei tämänkaan samaa mieltä. Joidenkin mielestä niin kun, ton torjuntaa oppii siihen, että menee vaan ravintolaa kokaa naisia, kun torjuntaa tulee, niin opiskelee sitä kautta. No mut mä teen kumminkin tämän harjoituksen silloin, kun tein, niin mun mielestä se kerjääminen oli ihan hyvä aloittaa toi torjunnan oppiminen. Että kun sä lähestyt pyytää 10 ihmisen rahaa, niin noin, jos ei 10 torju, sinun 90 ainakin torjuu. Toisaalta tuntuuhan se helvetin hyvältä, kun se yksi antaa sulle rahaa. Mutta käytä harkintaa, teetkö tuota harjoitusta vai et. Mä kyllä suosittelisin, että miten se armeija opetti, että se mikä ei tapa tekee hyvää. Kymmenessä harjoituksessa vähän äskeistä viittaa vaan, mutta että nyt ei tule torjuntaa. Kyselemme naisilta kahviloissa tai kadulta, mitä hyväntekeväisyysjärjestöjä he suosittelevat. Yleensä reaktio on positiivinen. Näin myös tosiaan omatunto kasvaa. Seuraavassa harjoituksessa kirjoitamme mielipidekirjoituksen omalla nimellämme. Yksi tärkeä osa on myös tuoda omaa persoonallisuutta esiin, että on omat näkemykset ja uskaltaa seisoo niiden takana. Ja ei sitä tarvitse heti aloittaa sille, että Nokia pitää kansallistaa. Että sitä voi aloittaa ihan vaisusti vaikka, että luontoa pitää suojella paremmin. Ja kunhan vaan tuo jonkun näkemyksen omalla nimellä ja uskaltaa seisoo sen takana. Pitkällä juoksulla näkemykset kirkastuu ja toi voima seisoo niin sanojen takana on paljon kovempi. Mutta jostain pitää aloittaa. Ja tärkeintä tässä ohjelmassa onkin, että lähtee liikkeelle. Aloittaa vaikka pienestä, mutta menee koko ajan ihan tasaisesti eteenpäin. Ja ollaan jo 16. harjoituksessa. Ja nyt käydään vaatekaupoissa kysymässä tyyliä. Tyyli on isompi juttu kuin riikinkukkoilu. Riikinkukkoilu tai räikäis pukeentuminen, niin se on vaan niin kuin yksi päivä ja yksi esine. Mutta tyyli taas, kun meidän persoonallisuus muuttuu ja sisäinen voima kasvaa, niin sen sisäisen voiman pitää myös näkyä ulospäin. Sen takia pitää käydä salilla ja sen takia pitää pitää huolta terveydestä ja sen takia pitää huolta tyylistä ja sen takia pitää pitää huolta taloudesta sun muuta. Että sä oot vahva monella eri rintamalla. Seuraavaksi mennään ravintolaan vaan vitonen mukana. Eli tässä ajassa ihmiset ja valittavan monet miehet, niin ne ei luota omaa persoonaa, ne luottaa omaa asemaa, autoa tai varallisuuteen. Ja sen takia ne just häviääkin, kun tulee kovan luokan pelimies, jolla on vaan teepaita päällä, koska sillä on sisäistä voimaa. Eli on hyvä, jos sulla on rahaa, mainetta ja valtaa, mutta ei sen varaa voi rakentaa mitään. Persoonallisuus rakennetaan niin kuin omaa sisäiseen hyvinvointiin. Ja sen takia mennään vaan vitonen sisällä on ravintolaa ja melkein heti käytetään se vitonen, että jos joku nainen tulee sanoa, että tarjoajalle juotava, niin sulla ei ole tarjota. Mutta että sä pystyt silti pitämään sen naisen siinä. Vaikka pummaamaan sitä tarjoamaan itsellesi. Kukapa mies ei halua selää naisen siivellä. Eli omaa vietysvoimaa ja karismaa pitää luottaa enemmän kuin omaa maineeseen rahaa tai asemaa. 14. ryhmässä aletaan lähestyä settejä. Kauniit naiset harvemmin on yksi, vaan siinä on 3-4 muuta naista tai muuta miestä. Mutta ei silti kannata antaa periksi. Silti voi yrittää mennä siihen. Seuraavaksi kerrotaan kadulta roskia. Erinomainen harjoitus luoda sellainen maailmankuva, että toimii välittämättä mitä muut ihmiset ympärillä sanoo. Otetaan tosi esimerkki. Että
siinä on joku heittänyt roskan, niin meillä on jotenkin meitä on hallitukset opetettu, on ihan oikein roskata. Mun nyt kun mä menin hakemaan tuon roskan ja otin käteen, niin tuollakin ihmiset katsoo, mitä helvetti tää jatka hommaa. Eli oikein tekeminen näyttää suuresta yleisöstä väärältä ja väärin tekeminen näyttää oikealta, mikä on meidän yhteiskuntamme suuri ongelma. Mutta kun sä toimit eri lailla kuin massa, niin sua myös seurataan ja sä käyttänyt eri lailla. Ja sitä paitsi niin luonto on kaunis ja ei roska roskikseen. Kuudennessa, ootas nyt seuraavassa harjoituksessa menemme nolon tilanteeseen, eli vähän taas torjunnan oppimista. Että meet kirjastoon lainaa Kamasutran tai Nerrausin pelimies, tai me kioskille ostaa pornolehti. Pornolehtiä myyvää kioskella sen takia, että niitä ostettais. Mut meitä on taas alitajuisesti tehty silleen, että olisi epänormaali ostaa sitä. Jälleen kerran mennään taas epämukavuusalueelle ja opetellaan toimimaan siellä. Sitten mennään taas kritiikin kestämistä. Mennään jolleen keskustelupalstalle, kirjoitetaan kirjoitus sinne ja katsotaan, kun meidät tullaan lyttäämään. Kritiikkiä ja arvostelua on opittava kestämään, mutta kriitikoita ja arvostelijoita ei tarvita. Että tavalliset ihmiset pystyy tänä sosiaalisen päivänä median aikana hoitaa arvostelun ja kritiikin aivan hyvin. Seuraavaksi annetaan anteeksi meitä vastaan rikkoneille. Eli tarkoitus on saada, että oma peli on hyvä ja saada elämään sellaisia asioita, joita halutaan, jolloin energiaa ei voida suunnata siitä epäolennaisiin asioihin, niin kuin kaunan tai vihan kantamiseen. Sitten mennään laulaa karaokea selvinpäin, sosiaalinen harjoitus, joillekin erittäin vaativa. Ja tämä yllättävää kyllä, niin torjunta ja karaoke laulaminen on tässä harjoituksessa ne, joita on eniten jätetty tekemättä. Sitten tuotellaan äskeisiä harjoituksia ja opetellaan tanssimaan joko kotona tai tanssikurssille. Naiset tykkää tanssia, tanssiminen on hyvä sosiaalinen taito. Sitten mennään ravintolaa kunnolla ja kunnolla sosiaalista riskiä. Katsotaan, mitä illan aikaa tapahtuu. Hyvin tärkeää on aina, kun menee ravintolaa tai sosiaalisiin tilanteisiin, toimii ilman agendaa. Ja miehet ollaan hyvin suoritte perusteisiin, niin me aina odotetaan ja oletetaan, että asioita illan aikana tapahtuu. Mutta on hyvä oppia vaan menemään virran mukana. Katsomaan, mitä elämällä on meille annettavaa. Ja aamulla kirjoitamme illasta kenttäraportia ja menemme sarkaajavoorumille ja laitamme sen sinne. Eli sosiaalisia taitoja, niin niitä pitää kirjoittaa ylös, niitä pitää jäsentää, niitä pitää analysoida. Suomessa vieläkin nämä keskusteluvoorumit, joissa miehet keskustelevat sosiaalisista taidoista ja ihmissuhdeasioista, ne on ihan lasten tasolla verrattuna, miten naisilla on vastaava. Mutta samanhenkisen miesporukan löytäminen, että voi kertoa näistä asioista, se on erittäin tärkeää. Ja tässä oli tämä harjoitus. Ja huomenna niin siihen uroskoodiin tulee tosiaan tämä mies uusiksi. 21 harjoitusta, se pitäisi tehdä 21 päivän aikana. Ja yksi harjoitus vaan päivässä. Ei aleta mitään, että 10 harjoitusta päivässä, koska ei se toimi. Taito kehittyy järjestelmällisesti tekemällä, eikä juosten pissaamalla sinne tänne. Ja huomenna on todennäköisesti välipäivä. Kyllä mä kameraat etuun jotain höpiseen, mutta että kun kirjaa tulee 21 harjoitusta, niin mun on ihan turha tuoda niitä tähän eteen. Tää oli tässä.